Jeps, nyt on tallennus päällä. Eli tänään aiheena ajattelun innovaatiot. Tässä on kaksi tämmöistä uudenlaista ajattelun viitekehystä, mitä me tarkastellaan, joista toinen on vibe-ajattelu. Mä tiedän, että vibe-ajattelu herättää monenlaisia ajatuksia ja minussa itsessänikin se herättää monenlaisia ajatuksia. Se yhdistyy paljon tähän niin sanottuun vibe-koodaamiseen myös, mikä on tekoälyavusteista ohjelmistokehitystä. Ja tietysti jos me lähdetään sitä vibe-koodausta mollaamaan, niin me voidaan nähdä paljon huonoa siinä, että miten pelkästään fiilispohjainen koodaaminen voi tuottaa ongelmia, mutta koska mä olen itse omassa työssäni hirveästi viimeisen vuoden aikana kanssa kiinnittänyt huomiota tekoälyriskeihin, niin mä halusin nyt antaa itselleni kanssa tämän mahdollisuuden kehystää tämä tällä tavalla, että nyt otetaan myönteinen tarkastelu tähän vibe-ajatteluun. Ja toinen sitten tämmöinen ajattelun viitekehys, mikä nousee esiin tänään, mitä mä esittelen ja ehkä pikkasen semmoista tiiserimäistä hommaa kanssani on tämmöinen kuin kvanttiajattelu. Ennen kuin mä tulin tähän, kävin hakemaan juotavaa ja tulin tähän mun paikalle, niin mä kävin hakemaan tuolta mun tueksi kanssa tämmöisen kirjan kuin Kvanttilainen todellisuus. On ihmisiä, jotka on tässä kvanttiajattelussa paljon pidemmälle ja miettineet sitä paljon enemmän kuin mitä minä, mutta mä pidän sitä vaan tosi kiinnostavana ja kiehtovana ilmiönä ja aiheena ja tärkeänä aiheena mahdollisesti. Itse olen aika vakuuttunut, että se voisi olla hyvinkin tärkeä aihe toi kvanttiajattelu, niin sen takia sitä tänään esitän, mutta varmasti moni muu Suomessakin on pidemmällä siinä. Esimerkiksi tämä Tarja Kallio-Tamminen, jonka mä oon tavannutkin ja joka on väitellyt Helsingin yliopistosta. Ja hänellä on tämmöinen kirja kuin Kvanttilainen todellisuus, fysiikka ja filosofia maailmankuvan muovaajina. Ja mua itsenikin tämä kirja monen muun teoksen ohella on joskus inspiroinut. Ja inspiroi edelleenkin, jos löytää aikaa siihen, että avaa kirjan. Ehkä sitä aikaa voisi enemmänkin löytää. Mutta pidemmittä puheitta, niin lähdetään vähän sukeltaa näihin aiheisiin, ajattelun innovaatioihin, eli ajattelun uudistamiseen ja siellä sitten tänne vibe-ajatteluun ja kvanttiajatteluun. Aloitetaan kuitenkin tämmöisestä kysymyksestä, että mitä aikaa nyt elämme? Me ollaan maailmanhistoriassa tietyssä ajassa, missä maailmanhistoria ei ole aikaisemmin ollut juuri tässä ajassa. Ja rehellisesti sanoen me ei tiedetä, minkälainen tulevaisuus on kauhean tarkkaan, minkälainen se on ensi vuonna tai 10 vuoden päästä. Me tiedetään paljon paremmin se, että minkälainen historia on, tai minkälainen meidän ajatus historiasta on ehkä. Mutta karkeasti ehkä mä uskallan sanoa näin, että me tiedetään paremmin se, että minkälainen historia on ja minkälaista aikaa on ollut tähän asti, kuin mitä me tiedetään, että ihan oikeasti minkälainen tulevaisuus on. Ja, tässä on muutamia ehdotuksia sille, että minkälaisia termejä kuvaamaan kokonaisuutena nykyaikaa, no mulle on tullut vastaan tässä
tässä muutaman vuoden sisällä, jotka on mun mielestä erityisen kiinnostavia, ja nämä kaikki itsessäänkin on jo aika vihjailevia nämä sanat, niissä on erilaisia korostuksia, ne ehkä jonkun tietyn yksittäisen asian tai semmoisen hallitsevan teeman kautta hahmottaa tätä aikaa. Ne voi ehkä kaikki olla totta, ja niin kuin kaikki voi olla totta siinä mielessä, että ne voi olla vaikkapa ihan käyttökelpoisia ja osuvia hahmotustapoja nykyajalle. Osa niistä voi olla enemmän hyödyllisiä hahmotuksia kuin jotkut toiset, mikä on hyödyllinen kenellekin. Mulle saattaa olla, jos mä myyn jotain tekoälyyn liittyvää valmennusta, niin toi tekoälyaika saattaa siinä mielessä olla niin kuin hyödyllinen, että se auttaa ehkä myymään jotain. Sitten esimerkiksi kujeilijan aika, jonka mä poimin tämmöiseltä suomalaiselta futuristilta kuin Dan Sobak, niin se oli mun mielestä erityisen hyödyllinen siinä, että se antaa semmoisen viitekehyksen, että kaikelle kaaukselle ja tosi oudolle, mitä maailmassa tapahtuu, niin semmoinen Dan Sobakin kuvauksessa semmoinen kuuluu niin kuin transitiovaiheeseen, että kun joku tavallaan maailmanjärjestys tai vanha aika rupeaa tulemaan loppuun, niin sitten rupeaa tapahtuu kaikkea outoa, ja semmoiset tyypit, jotka ei voisi niin kuin kuuna päivänä siinä normiajassa kokee, että he vaikka saa valtaa ja saa tosi paljon huomioon, niin tämmöisessä kujeilijan ajassa sitten sellaiset kujeilijat ja erikoisetkin hahmot niin voi saada tosi paljon valtaa. Sitten on tämmöisiä vähän negatiivisempia kuvauksia, kuten esimerkiksi tämä ekokatastrofia edeltävä aika. No ei ole ehkä ihan vaan vähänkään negatiivisempi, vaan ihan todella tämmöinen pelottavakin projektio siitä, että mihin monilla esimerkiksi ympäristön kestävyyteen ja maapallon kantokykyyn liittyvien indikaattoreiden niin kuin valossa ollaan menossa, jos ei kurssin korjausta tapahdu. Muita isoja, ehkä toi totuuden jälkeinen aika liittyy tekoälyaikaan, mutta se on ollut ehkä jo ennenkin tätä generatiivisen tekoälyn aikaa tullut jo niin kuin kuullut tästä totuuden jälkeisestä ajasta, että on ruvettu niin kuin ehkä enemmän kyseenalaistamaan vallitsevia totuuksia, ja erilaiset salaliittoteoriat ja muut tämmöiset ilmiöt on nostaneet päätään, ja tämmöisiä. Mä en itse näe sitä pelkästään niin kuin negatiivisena. Osa niistä asioista, mitä on ehkä totuttu pitää totuuksina tai semmoisena, että täällä on taho, joka kertoo meille totuuden, niin ei ne välttämättä, se on voinut olla osittain myös vain konventio, niin kuin tapa, että joku antaa meille totuuden ja muut me mennään niin kuin sen mukaan, mutta nyt sitten ilmaisu on vapaampaa, vaikka sosiaalisessa mediassa me saadaan seurata ketä tahansa, me saadaan itse tuottaa sinne. Aikaisemmin ehkä esimerkiksi tietyt toimittajat ja tiedotusvälineet ja heidän niin kuin näkökulmat ja linjat ja muut on ollut hallitsevammassa roolissa siinä, että mitä tietoa tai mitä informaatiota meidän niin kuin luokse filtteröityy. Tässä on vielä muutama, mitä mä en ole yhtään käsitellyt. Sinivihreän siirtymän aika ei viittaa nyt ainakaan tietoisesti niin poliittiseen kenttään, vaan se on vain suomennos tälle sanalle teal, tämmöinen Teal Organization, Lalow-nimisen kirjailijan, niin on ollut ainakin jonkun verran viime aikoina esillä viime vuosina liittyen itseohjautumiseen, ja mikä puolestaan sit liittyy maailmankuviin siinä mielessä, että tavallaan, että jos on ollut semmoinen hierarkkinen ja
ehkä sotilaallinen, linjastomainen organisoitumisen tapa, niin se filosofia sitten tässä Thielissä on aika erilainen. Ja toi Thiel-filosofia myös liittyy tämmöiseen viitekehykseen kuin integraaliteoria. Mun firman nimi ei tule integraaliteoriasta, mutta mä kyllä tiedän integraaliteorian ja mä pidän sitä kyllä ihan kiinnostavana näkökulmana ja siinä on paljon hyvää kuvausta siitä, että minkälaisia ehkä kehityksen tasoja saattaa esimerkiksi yhteiskunnallisesti olla, että miten yhteiskunnat kehittyy eteenpäin. Sitten tässä on moraalisen kunnianhimon aika. Tämmöinen näkyvä hahmo kuin Rutger Bregman on paljon puhunut tuosta moraalisesta kunnianhimosta ja on kirjoittanut siitä kirjoja ja siitä on syntynyt jopa kansainvälinen liike. Suomessakin on ollut moraalisen kunnianhimon lukupiirejä ja jos joku semmoiseen toimintaan on osallistunut, varmasti tietää tästä asiasta paljon enemmän kuin minä. Siinä on ehkä ollut vähän semmoinen ajatus siinä moraalisessa kunnianhimossa, mitä mä oon ymmärtänyt, että ihmiset on ruvennut kyseenalaistamaan sitä, että kun he tekevät työkseen jotain mukamas tosi tärkeää, niin onko se sitten kuitenkaan oikein. Ehkä jonkinlaisen universaalin etiikan mukaisesti, että viekö se niin kuin ihmiskuntaa tai yhteiskuntaa niin kuin isossa kuvassa positiivisesti eteenpäin, vai onko siinä työssä esimerkiksi kyse siitä, että koukutetaan ihmisiä käyttämään paljon jotain palvelua ja sitten maksamaan kuukausimaksuja, niin tämän tyyppisiä tavallaan moraalisia kipuiluja on monella ihmisellä ollut ja tämä Bregman ja tämä moraalisen kunnianhimon liike on niin kuin onnistunut kanavoimaan sitä ehkä hyvällä tavalla sitä ihmisten halua saada aikaan muutosta. Ja sitten vielä viimeisenä tämä metamoderni aika. Tämä on tietynlainen tapa hahmottaa nyt sitten, että meta tarkoittaa, että mitä tulee jonkun jälkeen tai mikä on jonkun yläpuolella, niin se on tavallaan, ehkä voisi sanoa jonkinlainen korjausliike tai uusi synteesi, joka tulee modernin ajan ja postmodernin ajan jälkeen. Et jos moderni aika on tosi vahvasti luonnontieteisiin pohjautuvaa, numeroilla johtamista, teollista logiikkaa, sitten postmoderni aika on jotenkin enemmän asiat on suhteellisia, ajatellaan niin kuin subjektiivisuuden kautta erilaisia asioita. Ja sitten molemmissa on varmasti omia, niin kuin tavallaan nyt on tapana sanoa, toksisia ilmentymiä. Että metamoderni tapa hahmottaa maailmaa ja elämääkin, niin mun mielestä koittaa ottaa modernista ja postmodernista parhaat puolet ja yhdistää ne ja samalla niin kuin mitigoida niitä ehkä jotain haitallisia versioita ja niin kuin kärjistymiä, mitä niistä jotenkin aikaisemmista kehitysvaiheista voi syntyä. Tässä oli aika liuta tämmöisiä erilaisia kuvauksia siitä, että mitä aikaa me nyt elämme ja nyt jotta vedettäisiin ehkä vähän tänne ajattelun puolelle, niin heitetään tämmöinen ajatus ja kysymyskin, että mistä binääriajattelu tulee ja mitä se meille tekee? Onko binäärin valtakausi päättymässä? Binäärillä ehkä tarkoittaen semmoista, että asiat on joko niin tai näin. Oliko se hyvä tyyppi? No, se vähän riippuu. Siinä on ehkä enemmän ulottuvuuksia, että kun se on vain hyvä tyyppi. Tai onko joku ihminen jollain suuntautumisella tai jollain luokittelulla se vai se.
vai onko meillä ehkä joku spektri erilaisia erilaisia, niin kuin, että miten ihmiset on. Joku johtaja voi kysyä, että onko tämä skenaario todennäköisin tai se, minkä mukaan meidän pitäisi suunnitella toiminta vai eikö se ole. Ja sitten tulee se vaikea kohta, kun vähän silleen, että no, mä oon vähän kahden vaiheilla tai mä oon vähän, se riippuu, niin kuin vaiheilla olo, kontekstuaalisuus tai semmoinen, että ei tämä ole niin mustavalkoinen kysymys, mutta silti binäärihän on niin kuin meillä ihan digitalisaatiossakin tosi niin kuin dominoiva tämmöinen ehkä ajatus tai niin kuin tapa hahmottaa asioita, että asiat on niin tai näin, ja sitten sinne voidaan tietysti määritellä sinne väliin lisää luokkia, mutta silti jotenkin fundamentaalisesti asiat on tai ei ole jotain luokkia. Et siinä tavallaan ehkä voisi olla joku ihan erilainenkin tapa hahmottaa asioita. Ehkä enemmän niin kuin jatkuvana tai aaltona tai jonkinlaisena niin kuin, pehmeänä mössönä, mitä ikinä. Ja näitä aiheita onkin kyllä pohdittu jo tosi pitkään ja erilaisista lähtökohdista käsin niin kuin tämmöistä, että minkälainen maailma on ja miten me ihmiset hahmotetaan maailmaa ja minkälainen meidän aika on ja niin poispäin. Yksi tämmöinen fyysikotaustainen maailman hahmottaja David Bohm, hän on muun muassa kirjoittanut tämmöisen kirjan, mikä tässä näkyy, ja Wikipedia on ihan kelpo paikka rupea tutustumaan David Bohmin ajatteluun, jos se kiinnostaa. Mä luen tämän englanninkielisen lainauksen. The Hollow movement suggests that everything in the universe is interconnected and in continual motion, with all forms and structures being temporary abstractions from this deeper flowing unity. Ja tämä kokonaisliikunta tai hollow movement englanniksi on tämmöinen David Bohmin esittelemä tapa hahmottaa sitä, että miten maailma todellisuudessa toimii. Ja se ei mun mielestä ole ollenkaan hassumpi, kun me mietitään just vaikka tätä digitalisaation aikaa. Miten tässä tosiaankin tuntuu olevan semmoinen niin kuin kokonaisliike, missä se sama vaikkapa digitaalisuus tai binäärisyys heijastuu kaikissa elämän alueissa, että meille tulee tietynlaisia ihmisiä, joilla on tietynlaiset vahvuudet ja sitten taas tietynlaiset oireet. Meillä on tietynlaiset työkalut, teknologiat käytössä. Meidän ajassa hahmottuu tietynlaiset ongelmat, nousee esiin ja korostuu. Ja ehkä niin tässä binäärisessä ajassa niin se on mielenkiintoista ajatella, että maailma on ollut myös geopoliittisesti kaksinapainen. Ja nyt ollaankin siirtymässä moninapaiseen maailmanjärjestykseen, että jotenkin tuntuu siltä tosiaankin, että tosi monet asiat, mitä maailmassa tapahtuu, tai jos ajatellaan niin kuin fyysikon linssejä, niin universumissa, niin tuntuu tosiaan kitkeytyvän ihan ikään kuin olisi. Ja ehkä en tiedä, onko vai ajatellaanko me näin, että ikään kuin olisi joku ajan henki tai tämmöinen niin kuin syvävirtaus ja sitten kaikkea, mitä täällä niin kuin putkahtelee meidän arkitodellisuudessa vastaan, niin ne olisikin tämmöisiä heijastumia tai niin kuin väliaikaisia ilmentymiä siitä kokonaisvirtauksesta. Ja näin aika sitten virtaisi eteenpäin ja eri ajassa niin kuin tulisi näitä eri heijastumia. Mun mielestä tämä ei ole ollenkaan hassumpi tapa hahmottaa ja ehkä se saakin kiinni jonkinlaisesta totuudesta, että ehkä se on just näin, että tämä on niin kuin perustavanlaatuisempi
tapa hahmottaa, miten maailma toimii ja asiat kehittyy. Mutta palatakseni tästä nyt sitten vähän arkisempaan aiheeseen, niin missä mun mielestä myös tämä sama ehkä binäärisyydestä tämmöiseen joko tai ajattelusta sekä että ajatteluun ja johdantona tuohon vibeen myös, niin tämmöinen slogan, mikä on jossain vaiheessa ollut tosi esillä, että vaikkapa johdetaanko teillä datalla vai mutulla, jos olette jossain organisaatiossa. Ja mutuhan tulee sanoista musta tuntuu, ja datan nyt sitten tietysti kaikki tietää. Ja tämä on oikeastaan aika tässä ajassa ainakin tuntuu keinotekoiselta vastakkainasettelulta, että varmasti joskus on ollut niin, että on ollut oikeasti semmoista niin kuin tapahtunut paljon, että se on vaan se joku tyyppi, joka sanoo, miten asiat on, ja ei se sitten edes välttämättä oikeasti tiedä, miten ne asiat on, ja sitten se vaan niin kuin musta tuntuu näin, kun sitten olisi niin kuin ihan oikeakin tieto jostain asiasta saatavilla. Niin sellaisessa tilanteessa, että jos toi on ollut se historiallinen piste, että on ollut niin kuin toksista mutuilua tai jotenkin niin kuin olosuhteiden pakosta, niin sitten jos siihen tulee rinnalle vaihtoehtodata, niin okei, siinä tulee tämmöinen kontrasti mutun ja datan välillä. Mutta ehkä nykyajassa niin musta ainakin tuntuu siltä, että se on nyt pikemminkin niin, että niin kuin, no ainakin välillä se menee liikaa siihen, että tehdään nyt datalla ja ei välitetä näistä tunteista. Ja se on mun mielestä väärin yhtä lailla. Ehkä jopa enemmän väärin, koska se tunne tai tuntuma kuitenkin on semmoinen, että ihminen pysyy ohjaksissa. Se näkee itse, tekee järkeä niin kuin asioista ja pysyy niin kuin hallinnan tunne, kun sitten taas jos mennään pelkästään datalla, niin sitten se on vähän niin kuin, että mitä täällä edes tapahtuu, kuka pysyy niin kuin perässä siinä. Ja sitten kuitenkin oikeasti, kun me hyödynnetään dataa, me pitää tehdä tarkoituksenmukainen mallinnus jostain ja määritellä ne datapisteet, mitä me kerätään, tulkita dataa, me pitää peilata sitä erilaisiin asioihin, me pitää miettiä, miten me ne esitetään ja näin, niin se kokonaisuus on niin kuin paljon realistisemmin kuvattu niin, että siinä on yhdistelmä sitä dataa ja sitä tuntumaa. Tästä hyvä esimerkki tämmöinen Stanislav Petrov, joka oli neuvostoliittolainen insinööri, joka kylmän sodan aikaan 26. syyskuuta vuonna 1983 sai tämmöisen heidän niin kuin varoitusjärjestelmästään tämmöisen tiedon, että ydinohjus on tulossa kohti. Ja se oli tietysti aivan niin kuin, tavallaan se hälytys, mitä sä et ikinä haluaisi nähdä, jos sä niin kuin, katot noita niin kuin, näyttöjä, mitä siellä katsotaan. Ja tämä Petrov sitten kuitenkin niin kuin, oudoksui sitä, mitä hän näki, koska sieltä tuli vain yksi ohjus, eikä monta ohjusta. Et mitä järkeä olisi, että vastapuoli aloittaisi yhdellä ohjuksella, ja se sitten epäili, että siellä on virhe siellä datassa, että pakko olla, että ei tämä voi olla. Ja sitten se teki jotain niin kuin todella radikaalia siinä tilanteessa, missä hän on istunut, niin hän päätti olla laittamatta hälytystä eteenpäin. Ja jos se protokolla olisi siitä jyllännyt eteenpäin, niin olisi lähtenyt vastaisku saman tien ennen kuin se toisen isku ehtii perille. Niin tässä tämä, että Petrov ei mennyt pelkästään datalla, vaan yhdisti siihen kuunteli sitä omaa oudoksuvaa tunnettaan, mikä hänelle syntyi siinä, kun hän sai sen hälytyksen ja käytti järkeilyään sen oman tunteen tai jonkinlaisen intuition validointiin ja siitä sitten vakuuttui, että ei tee sitä hälytystä ja päätti jättää hälyttämättä ja mahdollisesti tämän ansiosta maailma pelastui ydinsodasta, niin siinä oli kyllä oikein hyvä esimerkki tämmöisestä
missä käytettiin sitten tuntumaa ja sen annettiin mennä datan yli. Ja tämä saa ainakin mut kysymään sitten taas, että no mikä se sitten on se intuitio, ja en halua, että me hypätään tässä niin kuin johtopäätöksiin, vaan oikeasti niin kuin aprikoidaan ja pohditaan näitä, että mitä on intuitio, mitä se on, kun joku malli tai työkalu tai joku teko on tarkoituksenmukainen tai sopiva tai hyvä. Monesti niin kuin aika intuitiivisesti tulee, kun joku tekee jotain ja tulee sellainen hyvä. Niin kuin, ja mistä se sitten tulee onko se opittua vai onko se jotain koherenssia tai mitä se on. Ehkä toi on aika iso aihe lähteä hyppäämään, että mitä on loppuviimein intuitio tai mitä on tarkoituksenmukaisuus. Ne on tosi isoja aiheita ja ehkä parempi, että nyt yritän väkisinkään vastata niin kuin tuommoiseen kysymykseen, mutta tämmöisenä niin kuin ajattelun herättelynä tässä. Sitten tämmöinen aihe, mikä ainakin mulle on läheisempi sitten tämä niin kuin mallinnuksen ajattelu. Me mallinnetaan organisaatio tai mallinnetaan ajattelua tai mallinnetaan älykkyyttä tai mallinnetaan niin kuin yrityksen niin kuin taloudellista tilannetta tai ihan niin kuin mitä vaan mallinnetaan sitä, että minkälainen se ja se tyyppi on niin kuin kuvailemalla, kun se on semmoinen ja semmoinen. Niin jos nämä kaikki mallit on kuitenkin abstraktioita, tarkoittaen sitä, että se malli ei ole se asia, mitä se mallintaa. Eli kun sanotaan, että joku tyyppi on sellainen ja sellainen, tai että se on Tuomas, mutta se, että mitä jollekin tulee mieleen, kun sanotaan, että se on Tuomas ja Tuomas on sellainen, niin se ei ole kuitenkaan sama kuin mikä se Tuomas oikeasti on. Ja se Tuomaskin tai kuka ikinä onkaan ihminen, niin sekin muuttuu ja on niin kuin tietynlaisessa virtauksessa kaiken aikaa. Jotkut asiat virtaa ja muuttuu hitaammin, niin kuin kallio tai joku semmoinen tosi, mikä on niin kuin vahva vaikka yhteiskunnallinen sopimus, semmoinen, mistä halutaankin pitää kiinni, sitä ei haluta liikuttaa. Se pysyy paikallaan. Niin kuin ehkä teollisuudessa on enemmän asioita, jotka liikkuu hitaammin jollain tapaa, mutta sitten on myös asioita, jotka muuttuu nopeammin. Ja tämäkin niin kuin ajatus siitä, että on asioita, jotka kaikki on muutoksessa, mutta jotkut vaan muuttuu hitaammin kuin nopeammin. Tämä on sama. Sitten meillä on vaikka sää, meillä on ilmasto, meillä on ilmasto ja meillä on sää. No, siinä joku luonnontieteilijä voi paremmin selittää tuon, mutta siinäkin on varmasti lisää tasoja. Tai persoonallisuuspsykologia. Meillä on erilaisia tasoja siellä, persoonallisuutta ja temperamenttia ja luonnetta ja niin kuin mielentilaa, mielen säätä. Sielläkin on erilaisia niin kuin termejä, jotka viittaa myös niin kuin eri tavalla niin kuin nopeassa vaihtelussa oleviin juttuihin ja semmoisiin, jotka on niin kuin hitaampia prosesseja, mutta joka tapauksessa on tämmöistä virtausta ja jotkut liikkuu nopeammin ja jotkut hitaammin. Ja sitten meillä on nämä mallit, miten me mallinnetaan asioita. Ja ne on abstraktioita, koska ne ei ole se asia, mitä ne mallintaa. Mutta mikä sitten on se totuus? Että okei, joskus kun on tosi paljon eri näkökulmista, esimerkiksi tietoa jostain asiasta, me voidaan sanoa, että pidetään jotain totena, mutta sitten välillä, ja sitten me voi olla niin kuin useita tosia näkökulmia johonkin asiaan, että se on totta, toi on yksi näkökulma tuohon asiaan, ja se voi olla hyödyllinen näkökulma siihen asiaan.
mutta sitten viime kädessä, jos kutsutaan, mikä on se koko totuus jostain asiasta, niin ainakin mun mielestä siihen liittyy tietty semmoinen mysteeri myös, että mikä se on se koko totuus jostain asiasta, niin sitä voi olla vaikea sillä tavalla ainakaan mitenkään ilmaista, koska totuus on se, että asiat on niin kuin ne on, mutta sitten se meidän ilmaisu siitä niin on jollain tavalla niin kuin kuitenkin rajallinen. Ja nämä kaikki intuitio ja tarkoituksenmukaisuus ja mallit ja totuus kietoutuu toisiinsa. Ja mä huomaan, että mä rupean vähän jännittää tämä totuudesta puhuminen, kun on niin iso aihe ja tiedän, että siellä on eräskin filosofi yleisössä, niin ehkä se on ihan hyvä. Mä yritän olla puhumatta ohi suuni. No, noista isoista kysymyksistä, mihin ei nyt löydy tai päästä nyt tällä istumalla vastaukseen, niin hypätään kuitenkin tänne vibetyksen maailmaan. Tämä iso hyppy edellisestä aiheesta, mutta hypätään silti rohkeasti tänne, mitä maailmassa tapahtuu ja missä tämmöistä tuntumaa ja fiilistä ja tämmöistä tulee yhä enemmän vastaan, niin on tosiaankin tämä ajankohtainen joka paikasta tuleva tekoälyn ilmiö ja esimerkiksi tämmöinen vibetys tiedonhaussa on yleistynyt valtavan paljon, että jos meillä on ollut vanha ajatusmalli siitä, että meillä on joku tieto, se on jollain tapaa varma tieto, se pitää paikkaansa, sillä on joku lähde, sillä on joku auktoriteetti ehkä takana, joka sanoo, että näin se on. Ja sitten jos se ei pidä paikkaansa, niin me löydetään sille syyllinen. Se on se, joka sanoo, että sähän sanoit noin, mutta se ei pitänyt paikkaansa, nyt mulle kävi näin. Niin tämä on muuttunut. Ja nyt meillä onkin sen sijaan, että meillä on tämmöinen niin kuin, muutenkin, että meillä on niin kuin tietoa eri lokeroissa, ja kun meillä on oikeat hakusanat, me avataan se lokero ja otetaan se tieto sieltä, ja sitten luotetaan siihen, niin nyt meillä onkin tämmöinen massiivinen tekoälymalli, neuroverkkomalli, suuri kielimalli, joka on sitten kalibroitu ja muovattu, koulutettu niin kuin ihan valtavalla määrällä tietoa, ja sitten me voidaan siihen, me ei tehdä samalla tavalla tietohakuja, että me poimitaan tietoa jostain lokerosta, vaan me kirjoitetaan siihen jotain, ja se heijastaa meille sitä tietoa takaisin, mutta se heijastaa sillä tavalla epätäydellisesti, että me ei koskaan kuitenkaan voida tietää, että missä kohtaa se saattaisi tehdä jonkun virheen, tai pitikö joku asia nyt paikkansa. Meillä voi olla tietty parempi tai huonompi tuntuma siihen, että minkälaisissa asioissa on hyvä tai ei. Olinpa mä viime viikollakin semmoisessa museossa, missä itse asiassa oli Nokian entisen toimitusjohtajan Pekka Ala-Pietilän valokuvanäyttely, missä oli mukana kvanttimekaniikan epätäydellisyysperiaate vahvasti siellä näyttelyssä. Ja se oli ihan sattuma, että mulla oli tämä webinaari tulossa ja mä olin siellä näyttelyssä, mutta näin kuitenkin sattui. Ja siellä museossa, mikä on Meilahdessa, niin siellähän sitten monet asiakkaat tuli sisään ja sanoi, että netissä lukee, että teillä toimii museokortti. Mutta se on vaan se tekoäly, joka kuvittelee, että siellä toimii museokortti, mutta se ei siellä taidehallilla, niin kuin, mistä mä nyt puhun, jos mä en muista ihan tarkkaan nimeä välttämättä oikein, niin se ei siellä toimi. Eli tämmöisen virheen mahdollisuuden kanssa pitää siellä osata elää, mutta ei se kuitenkaan, vaikka näin asia on, niin eihän se ole ollenkaan mahdotonta. Et jos mä vaikka saan jonkun ohjeen, että mä kerran kysyin, että miksi mun webkamera ei toimi tekoälyltä, ja se sanoi mulle, että siinä saattaa olla semmoinen pieni läppä, minkä voi siirtää, ja sitten mä pystyin kokeilemaan, että onko näin. Tai niin kuin, että monessa tilanteessakin suuntaan antava tieto riittää, ja meillä voi olla joku tuntuma siitä, että onko vaikka joku, mitä me saadaan, niin käyttökelpoista matskua vai ei. Digitaalisessa kehittämisessä tämähän on ihan niin kuin fiilispohjasta tämäkin, että jos
Claude antaa mulle jotain niin kuin tämmöisiä nuolia, että miten tätä sitten ohjataan. Ei ole niin kuin ohjekirjaa välttämättä, että miten tämmöinen tekoäly toimii ja millä niin kuin saa toistettavasti aina sen oikean tuloksen, mutta niin vaan ihmiset kun käyttää tekoälyä, niin ne niin kuin pystyy tehdä sillä kaikenlaisia juttuja. Ja, mun mielestä tämmöinen vivetys, ja mä en varsinaisesti nyt halua mennä tekoälyyn, vaan ottaa tuon tekoälyn nostaman vivetyksen semmoisena isompana ilmiönä esiin. Niin mun mielestä tämä tuntuman merkitys siinä, että miten me tehdään asioita ja tunteen merkitys on niin kuin monella tapaa niin kuin hyväkin asia. Jos meillä on aikaisemmin ollut semmoinen ehkä vaara luiskahtaa semmoiseen malliin, missä meillä on niin kuin tavallaan, että me ihmiset ollaan vähän niin kuin robotteja, että me tehdään niin kuin joku auktoriteetti sanoo, tai me niin kuin nojataan ihan hirveästi niihin sääntöihin, niin se on myös vähän vaarallinen noja, koska jos me pelkästään noudatettaisiin sääntöjä ja noudatettaisiin niin kuin niitä vielä pilkun tarkkaan, no ensinnäkin sieltä löytyy aina niitä porsaanreikiä sieltä säännöistä, eli se tyyppi, joka on riittävän porsas, niin pystyy niitä niin kuin kohtia siellä säännöstöissä niin hyväksi käyttää. Sitten meillä löytyy niitä tyyppejä, ja kaikki me saatetaan itsekin joskus olla niitä tyyppejä, jotka lähtee nipottaa väärässä kohtaa jostain säännöstä. Mutta tässäkin, että miten me noudatetaan erilaisia sääntöjärjestelmiä, niin oli aihe mikä tahansa, niin sieltä löytyy tämmöinen epämääräisempi, mystisempi intuitioon, tunteeseen, johonkin tämmöiseen nojaava komponentti ja sitten se sääntöjärjestelmä. Ikään kuin tämmöinen joku fluidi, mystisempi juttu ja sitten tämmöinen strukturoidumpi juttu. Esimerkiksi urheilussa meillä on pelin henki, abstrakti, fluidi juttu, ja sitten meillä on ne sen urheilulajin säännöt. Laissa meillä on ne lait, mutta sitten vaikka jossain lainsäädännön niin kuin teoksessa on kuullut, että on sanottu näin, että tuomarin tärkein ominaisuus ei ole lain tuntemus, vaikka se on tärkeää, mutta tärkeintä on oikeudenmukaisuuden taju. Ja mikä se on se oikeudenmukaisuuden taju? No, tämmöinen filosofia-ajattelija kuin Jiddu Krishnamurti, mistä mä olen myös hyvin inspiroitunut, ja esimerkiksi on tässä kirja Ajan päättyminen, kun filosofia kohtaa fysiikan, missä Jiddu Krishnamurti ja David Bohm juttelee keskenään. Hän sanoo näin, että totuus on poluton maa, eli mikään sääntöjärjestelmä tai prinsiippi ei sisällä sitä niin kuin jotain totuutta, vaan ne on vain sääntöjä, ne ei voi mitenkään sisältää kaikkea ja varoittaa hirveästi kaikenlaisesta dogmaattisuudesta ja muuta. No, jos me käytetään niin kuin tekoälyä, ja mä joudun nyt sanoa, että me mennään vähän yliajalle, mä pahoittelen siitä. Jos me käytetään sitä tekoälyä esimerkiksi, niin me ehkä olisi niin hyvä tottuukin siihen, että ei me aina ihan kaikessa tarvita sitä tarkkaa tietoa, että onko se just näin, vaan esimerkiksi, että onko tämä paras mahdollinen ratkaisu, vai jonkinlainen niin kuin suuntaan antava vastauskin voi auttaa meidät silti jäljille. Meille tulee joskus se niin kuin täydellinen, että ei ole mitään hajua, tai jos me ei tunneta kieltä, me ei tunneta olosuhteita, jonkinlainen niin kuin lämmin alku, kuitenkin eihän se tekoälykään mikään niin kuin tyhjästä tuleva juttu ole. Kaikki ainakin pitäisi olla niin, että jos meillä on tämmöinen tekoäly oikeasti eettisenä ja vastuullisena työkaluna, niin se pitäisi perustua mun mielestä vapaaehtoisuuteen. Että vapaaehtoisesti ihmiset osallistuisivat siihen
yhteisen tavallaan kollektiivisen älyn niin kuin kehittämiseen ja näin, mutta nyt sitä ei ole tehty vapaaehtoisesti, vaan se on tehty pakolla, kaikki on vaan napattu sinne koulutusmatskuun ja näin se on, mutta kyllä on silti paljon ihmisiä, jotka haluaa tehdä siitä myös mahdollisimman hyödyllisen ja hyvän, joten tosi monissa paikoissa, jos ei ole mitään arvausta siitä, miten lähtee liikkeelle tai ei ole riittävästi tuntemusta, niin tekoäly voi antaa hyödyllisen lämpimän alun vaikka johonkin aihepiiriin niin kuin sukeltamiselle. Ja jos me vaikka käytetään koodaamisessa tekoälyprototyyppien tekemiseen, niin se on sitten, jos me ei olla sitä tarkistettu riittävän hyvin, niin on vaarana, että sinne jää virheitä, niin voidaan me kuitenkin tehdä niin, että me kehityksen vaiheessa käytetään tiettyyn pisteeseen asti tekoälyapuna, mutta sitten ennen kuin me lähdetään skaalaamaan sitä ratkaisua, niin jotenkin tarkistaa, jäähdyttää, kovettaa se ratkaisu ja sitten skaalata sille pohjalle. Tietysti, jos sä rakennat ison talon jonkun mädän pilarin päälle, mutta sä et tiedä, että se on mätä, ja sitten sulla on valtava talo sen päällä, ja sitten sä huomaatkin, että se on mätä, on aika paha juttu, että kannattaa tarkistaa se pilari ennen kuin siihen päälle rakentaa sen talon, että minkälaisessa kunnossa se on. Mutta se ei poista sitä, että jos me vasta vaan hahmotellaan jotain taloa tai tehdään joku keskikokoinen prototyyppi, niin meillä voi olla siinä semmoisia jotain palikoita, mitä me laitetaan ja pystytään kokeilemaan sitä funktionaalisuutta ja esitellä sitä taloa. Ja se voi auttaa vaikka sitä meidän luomisprosessia, kun me synnytetään jotain uutta. Tähän liittyen, että tähän kokonaisliikunta-asiaan, mun mielestä on tosi mielenkiintoista, että esimerkiksi tämä David Bohm nosti hirveästi esiin tätä holo-movementtia ja myös niin kuin hologrammeja ja holograafisuutta niin kuin siinä, että miten hän selitti, miten maailma toimii ja näin. Ja nyt sitten niin tämmöinen tulkinta, mikä on tullut vastaan, että kielimallit, yksi tapa tulkita näitä kielimalleja on holograafisena tietokantana, juurikin näin, että miten joku tieto menee sinne tietokantaan, sinne holograafiseen tietokantaan, niin se ei ole kuin perinteinen tietokanta, että se on laitettu yhteen sille varattuun lokeroon se tieto, vaan se on jakautunut sinne pitkin poikin sen mallin paino ja se joku tieto. Ehkä joku tieto asuu enemmän jossain osassa sitä kielimallia, mutta me ei ainakaan tarkkaan pystytä sitä sanomaan. Ja koko se ajattelumalli kielimallien käytössä on enemmän niin kuin todennäköisyyspohjasta. Joudun sanomaan, että me vähän mennään yliajalle. Mä haluan kuitenkin sanoa tästä kvanttiajattelusta muutaman ajatukseen. Ja tämä kvanttiajattelukin on tullut tosiaan tosi monessa paikassa vastaan, että tämä Tarja esimerkiksi, joka on sieltä Helsingin yliopistosta väitellyt ja on itämaisista uskonnoista ja filosofiasta kiinnostunut henkilö ja mun mielestä erittäin niin kuin älykäs ja viisas ja herkkä ihminen, niin sinänsä niin kuin, mä pidän ihan uskottavana itse semmoista ajattelua, että niin kuin, hänellä on ollut semmoinen poikkeuksellinen kyky aistia, että tässä on tärkeä aihe ja tarttua siihen paljon aikaisemmin kuin moni muu ihminen on tarttunut, mutta nyt se rupeaa nousemaan muissakin paikoissa. Että tämä kvanttihan nyt nousee kvanttilaskennassa. Mä luin, tai ainakin selailin semmoista OP-pankin pääjohtajan Timo Ritakallion ja sitten yhden Aalto-yliopiston professorin kirjoittamaa kirjaa kuin Elävä strategia. Siellä Ritakallio ja tämä toinen kirjoittaja, niin he pohtivat kvanttiajattelun merkitystä yritysstrategian muodostamisessa. Ja näin nämä eri ajattelun tavat tuntuu niin kuin kietoutuvan tämmöisiin, niin kuin, että mitä maailmassa tapahtuu ja mikä on ajankohtaista. Ja voihan se olla niinkin, että joku tämmöinen ajattelutavan muutos
naksauttaakin sitten, että asiat rupeakin näyttämään erilaisilta, me ruvetaan tekemään asioita eri tavalla, kun me muutetaan sitä, että miten me hahmotetaan asioita. Ja näissä on hirveästi niin kuin inspiroiduttavaa näissä kvanttifysiikan käsitteistä. Siellä esimerkiksi mun mielestä mielenkiintoinen tämä bitti, gubitti. Ja sitten siinä on niin kuin näin, että bit on vähän niin kuin kaksi, vaikka niin kuin kaksi sukupuolta, ja sitten gu, niin kuin, mikä on sitten vaikka queer tai näin. Että tässäkin taas tämmöinen yhteys ajattelussa yhdestä niin kuin vaikka kaksinapaisuudesta jonkinlaiseen vaikka jatkumo tai johonkin muuhun ajatteluun, niin on se kumma, kun nämä niin kuin eri alueilla kaikki niin kuin tuntuu niin kuin nivoutuvan yhteen. Ja sitten, mitä sanoa tässä naapurin tytölle, että meidän tyttö on luistelukoulussa. Maija on luistelukoulussa. Ettei tule pimputtaa ovikelloa kohta. Sitten näitä muita käsitteitä, kuten lomittuminen, superpositio, havaitsijan vaikutus, epätarkkuusperiaate. Nämä voi olla yllättävän luontevia tapoja miettiä, miten jotkut asiat oikeasti toimii. Nämä on ikään kuin semmoisia käsitteitä, jotka kun nämä käsitteet rupeaa vakiintumaan, niin hups hei, me ei välttämättä huomatakaan sitä. Me yhtäkkiä puhutaan tämmöisillä käsitteillä jostain asioista ja ne saattaa sopia paremmin tai ainakin tähän aikaan tarkoituksenmukaisemmin kuvaamaan jotain asioita kuin jotkut toiset käsitteet, mitä me ollaan totuttu käyttämään. Ne on ikään kuin, jos sanotaan, että instituutiot tai prosessit tai arkkitehtuuri loppujen lopuksi määrittelee, miten asiat tulee menemään, koska se, mihin on vedetty tie, niin se määrää sen, että missä on helppo liikkua, ja sitten ihmiset liikkuu siinä. Niin jos meillä on sellaisia käsitteitä, jotka tekee sen helpoksi ilmasta jonkun asian, ja sitä mukaan kun nämä käsitteet yleistyy, niin tulee myös helpommaksi itsekin käyttää näitä. Niin kauan kuin kukaan muu ei tiedä näistä käsitteistä ja saat se ainoa, niin se tuntuu, kun sä olisit koko ajan tulkkaamassa muille, ja muut katsoo, että toi käyttää vaan tuommoisia outoja, hienoja sanoja. Mutta nämä rupeaa yleistyä. Esimerkiksi tämä superpositio on tämmöinen ajatus, että mikä helpottaa sen kanssa, että onko asia nyt niin vai näin vai noin, niin sitten voidaankin ajatella, että no se on kaikki näitä samaa aikaa. Tai havaitsijan vaikutus on sitä, että me ei olla niin kuin maailmasta riippumattomia havaitsijoita, vaan maailma muuttuu sitä mukaan, mihin me kiinnitetään huomiota. Se on niin kuin ihan psykologinen ilmiö, kuinka moni on ala-asteen matikan tunnilla, kun opettaja on tullut siihen viereen, niin vähän niin kuin laittanut vihon piiloon kädellä, että ei toinen näkisi, että mitä siinä vihossa lukee. Ja sitten se opettaja on saattanut ajatella, tai joku pomo, joka on ollut hirveä mulkku, josta on joskus ollut sellainen. Ja sitten rupeaa aina jännittää hirveästi, kun hän tulee niin kuin tarkistamaan jotain, että IQ tippuu 50%. Sitten hän niin kuin pitää sua tyhmänä, ja sä muutut tyhmäksi, kun hän tulee paikalle, niin siinähän sitten ollaan. Tai puhumattakaan, minkälainen reality distortion field niin kuin Trumpin ympärillä on. Sehän on ihan selkeää, että hän niin kuin kuvittelee olevansa aivan niin kuin kingi, ja sitten kaikki muut vielä niin kuin käyttäytyy strategisesti hänen ympärillä niin kuin hän olisi kingi. Ja koska meillä on vaan meidän yksi elämä ja yksi niin kuin kokemusmaailma, niin tämä voi olla yllättävän niin kuin trappikin siinä mielessä, että jos itsellä on joku semmoinen uskomus, mikä on haitallinen, ja sitten se haitallinen uskomus muokkaa meitä valikoimaan meidän ympäristöstä semmoista evidenssiä, joka saa meidät niin kuin uskomaan siihen vankemmin, niin me saatetaan koko ajan ajatella, että maailma on tietynlainen, vaikka muutakin sen ihan eri tavalla, eikä ole mitään syytä ajatella, että se olisi just se, miten pitäisi maailma hahmottaa. Niin tämä voi olla, niin kuin auttaa sitä myötä, kun tämmöinen havaitsijan vaikutus ymmärretään ja hyväksytään, ja sitten tulee luonnetevampaa ajatella näin, niin ehkä se voi auttaa monien ongelmien ratkaisemisessa, koska niistä tulee vain luontevampia ymmärtää ja ratkoa. Sitten meillä on esimerkiksi tämmöiset kuin lomittuminen ja epätarkkuusperiaate, mutta ei nyt mennä
mennä kaikkiin. Mä tarvitsin siinä alussa vähän sitä käynnistelyaikaa, niin ei nyt tee ihan kaikkea. No, mä kysyin Claudelta tähän, että jotain liiketoiminnallisia implikaatioita, ja ei nämä nyt välttämättä ihan huonoja ole. Yksi kaveri, jolle mä näitä näytin, niin sanoi, että hän innostui, että miten heidän firmassa näitä voisi hyödyntää, että miten vaikka superpositiota, lomittumista ja tätä havaitsijan vaikutusta voisi hyödyntää siihen, että miten yritystoiminta on pitkäjänteisesti menestyvää ja kaikki sidosryhmät on tyytyväisiä, niin yksi tässä on niin tämä superposition sovelluskohde, että sen sijaan, että ajateltaisiin, että tämä on meidän tärkein sidosryhmä, me tehdään sen mukaan nämä jutut, ettei niin liikaa lähdetä sille tielle, niin kuitenkin pystyttäisiin samaan aikaan ajattelemaan, että meillä on monia sidosryhmiä, meillä on monenlaisia, mitä meidän pitää olla, ja meidän ei tarvitse, niin kuin vaikka mieli välillä tekisi, jos se mieli haluaa varmuutta. Me tehdään varmasti nyt oikein, kun me tehdään niin kuin tämä meidän tärkein asiakas haluaa, niin sen sijaan pystytään vähän pysymään semmoisessa jännitteisessäkin tilassa, missä on niitä erilaisia totuuksia, ja sitten yrittää tekemään semmoisia niin kuin ratkaisuja, mitkä toimii niin kuin monessa eri maailmassa, eikä vaan, että lähdetään siihen yhden totuuden maailmaan. Mä jaan nämä materiaalit, niin näitä voi lukea sitten myöhemminkin. Mutta joo, niin kuin uusi aika, väistämättäkin koko ajan on uusi aika. Ja ehkä siinä on sitten semmoisia valtakausia, ja erityisesti nyt tuntuu, että me ollaan murrosvaiheessa, ja niin kuin jotain uutta syntyy monella rintamalla, ja meillä on näitä uutta teknologiaa, ja teknologia muuttaa meitä ihmisiä, jotka me käytämme sitä teknologiaa. Meidän pitää vaikka osata ehkä pikkasen niin kuin luopua siitä sääntöpohjaisuudesta, uskaltautua pikkasen sinne tuntumapohjaisuuteen päin, jotta me voidaan niin kuin tämmöistä tekoälyä käyttää, joka kuitenkin joskus hallusinoi tai tekee niitä virheitä. Me tarvitaan sitä uutta ajattelua, niin kuin, esimerkiksi teknologian hyödyntämiseksi, mutta se on vain yksi näkökulma. Voi olla, että uusi ajattelu syntyy sitäkin myöten, että vanhan ajattelun synnyttämät järjestelmät alkaa natisemaan liitoksistaan, ja se synnyttää tämän niin kuin murroksen ja nämä kaikki kujelijan ajan ilmiöt, ja sitä myöten niin kuin tulee se tarve, että syntyy uutta ajattelua, ja sitä sitten kaikenlaista sit varmasti tulee tarjolle, ja sitten mä niin kuin haluaisin ajatella näin, että miten me sitten tämä kaikki uusi suunnataan niin kuin hyvään, että me ei olla enää siinä vanhassa ajassa, ja en haluaisi ajatella, että miksi meidän pitää sen vanhan ajan metriikkojen tai käsitysten mukaan niin kuin edes ajatella, että mikä on tavoittelemisen arvosta, vaan miettiä sitä itse ja yrittää löytää se hyvä ja niin kuin hyvä tulevaisuus. Mitä maailma tässä ajassa tarvitsee, mitä uusia mahdollisuuksia meille tarjoutuu, nämä on isoja kysymyksiä. Ehkä sitten just tämän niin kuin kaiken niin kuin jotenkin synteesinä, ja tämä on ihan viimeinen dia tässä näin, niin jotenkin ajattelisin, että kun varmasti monelle tämä niin kuin voi olla, niin kuin, ehkä vibe-ajattelu voi olla helpompaa, mutta just erityisesti nämä kvanttifysiikka-jutut ja muut, niin hirveän outoja juttuja. No, onhan sekin, jos sääntöpohjaisuus niin kuin, rakoilee, ja mihin me sitten voidaan nojata, niin siinä on vahvasti mukana tämä epävarmuus. Me eletään tässä niin kuin nopeasti muuttuvassa ajassa, mutta mitä jos se niin kuin stabiilisuus ja staattisuus, miten se on meidän ihmiskunnan aiemmassa vaiheessa niin kuin järjestäytynyt ja muodostunut, niin miten jos se on ollutkin vain tietynlainen niin kuin väliaikainen vaihe, mikä on esimerkiksi perustunut vaikkapa öljyvarantoihin tai mihin ikinä se onkaan sitten perustunut. Ja se on ollut tietty vaihe, ja ehkä myöhemmin se vaihe asettuu johonkin hyvään, mutta miten me voidaan edes
uusiutua tai oikeasti oppia tai olla edelläkävijöitä tai mikä ikinä, jos me ei edes jossain määrin pystyttäisi olemaan sinuja erilaisten outojen kanssa, elää niin kuin jonkun tietynlaisen epävarmuuden kanssa ja tavallaan jatkuvassa muutoksessa, niin mun mielestä ainakin sillä on niin kuin valtavan suuri arvo. Jep, siinä oli tämän webinaarin sisällöt ja kiitoksia kaikille, kun osallistuitte. Pahoittelut, että meni yliajalle. Mä lähetän sähköpostitse nämä materiaalit ja mahdollisesti jotain tietoa jatkosta. Jos kiinnostaa, niin voidaan vaikka WhatsAppissa tai jossain muualla jatkaa tästä keskustelua. Meidän nettisivuilta integralinsights.fi löytyy tarjontaa, minkälaisia projekteja, esimerkiksi referenssejä ollaan tehty ja niistä saa olla yhteydessä, jos yhteistyö kiinnostaa johonkin aiheeseen liittyen. Noin muuten, niin tuossa tämmöinen kuin Anni-Elena Roenkae, niin hänen taidettaan käytin tuossa taustoina tämmöisenä free-to-use-lisenssinä Pexels.comista poimittuja. Mutta mainitsen hänet nyt sitten, kun oli niin hienot kuvat, ja vaikka ei tarvitsiskaan, löytyy hienoa taidetta. Ja tuossa on noin promptit, mitä mä käytin siihen kvanttiajatteluhommaan. Kiitoksia. Nyt jos haluatte keskustella näistä aiheista, niin mä pistän tuon tallennuksen pois.